Pauliina Jolanki, Forssan kaupungin liikuntaryhmät on alkavassa ensi viikolla. Mitä kaikkea on tulossa? No joo, ihan huippua, että vihdosta viimein päästään hei aloittaa. Oliko se joulukuu, kun jouduttiin lopettaa Vesihelmen kaikki ryhmät ja vähän on kesällä pyörinyt, niin ensi viikolla tosiaan Vesihelmi aukeaa ja sitten meillä on ainakin suurin osa erityisliikuntaryhmistä. Oikeastaan kaikki paitsi tehoryhmä jo alkaa. Meillä on ollut niin kova huoli noista ikäihmisistä ja erityisryhmiin kuuluvista henkilöistä, niin halutaan nyt aloittaa heti kun mahdollista heidän kanssa ryhmäliikunta. Sitten meillä alkaa joitakin aikuisten ryhmiä. Siellä on ainakin vesijumppaa, vesivyöjuoksua ja yksi kuntosali, peliryhmät. Ja ikäihmisistä meillä alkaa perjantain kuntosali, vuoro ainakin. Ja sitten loput meidän ryhmistä alkaa viikolla 34, eli silloin elokuun viimeisellä viikolla. Eli olisiko ollut niin, että kun mä laskin, että melkein 30 ryhmää kuitenkin ensi viikolla alkaa, että eiköhän sieltä löydy jo jokaiselle jotakin? No kyllä varmasti. Eli tosiaan siellä on vaikka mitä, on näitä erityisliikuntaryhmiä ja sitten on tosiaan niin kuin ihan kenelle vaan, vai ketä sinne voi osallistua näihin ryhmiin? No joo. Eli meillä on niin kuin erityisliikuntaryhmät, joilla on toimintakyky ongelmaa, että ei pysty ihan normaali ryhmissä käymään, niin nämä on viiden kunnan, eli Forssa, Tammela, Jokioinen, Humppila, Ypäjä, kuntalaisille tarkoitettuja ryhmiä. Sitten meidän ikäihmisten ryhmät on forssalaisille ikäihmisille, aikuisten ryhmät on forssalaisille, mutta jakelu menee KKI-firmoihin, että kyllä siellä sitten vähän muitakin käy. Meidän työttömien ryhmät alkaa sitten vasta silloin 34 viikolla. Ja sitten meillä on myös ryhmiä Ikojärvellä ja Matkullakin, niin nekin alkaa siellä viikolla 34. Eli niin kuin aikuisille on nämä ryhmät tarkoitettu ikäihmisille, työikäisille, että, mutta ei sitten lastenryhmiä. Joo. Olen näissä valitettavasti. No mutta lapsille kyllä liikuntaa löytyy, että useinhan se tuppaakin olemaan, että aikuisilla saattaa olla se liikunta vähäistä. Itse ainakin aloitin tuolla pehmopalloissa silloin, eli nyt pehmolentopalloa pelaamassa. Muutama vuosi sitten oli vähän sellainen, että uskaltaako sinne lähteä, mutta kyllä sinne vaan kummasti uskalsi. No joo, ja meillä on tarkoitus, että nämä on matalan kynnyksen ryhmiä kaikki, että ei voi tulla aloittelijat tai jotka on vähän jo treenannut tai enemmänkin joskus, että kaikki mahtuu mukaan, että kaikki on tervetulleita. Ja näitä ryhmiä tosiaan on eri paikoissa, eli Vesihelmessä on paljon toimintaa ja missä kaikkialla muualla? Joo, Vesihelmessä on kaikki nämä vesiliikuntaryhmät ja sitten kuntosaliryhmät. Ja liikuntasalissa on muutamia ryhmiä. Esimerkiksi meillä alkaa nyt ihan kaksi uutta ryhmää. Pitkästä aikaan on perusjumppa ja kehohuoltovenyttelyryhmä. Ne alkaa viikolla 34. Sitten meidän voima- ja tasapainoryhmät on Tyykihovissa. Ne on tämmöisiä pienryhmiä ikäihmisille ja kenellä toimintakyky on huonompi. Ja sitten nämä peliryhmät, niin niitä on sitten eri kouluilla, löytyy eri tiloista näitä. Et meillä on sählyä, koripalloa, lentopalloa, pehmoa, lenttistä ja sitten noita jääurheiluja, ringetet ja jääkiekot ja niin eteenpäin. Että pokkia on sitten ja sähly on, niin löytyy tuolta Rehtiareenalta tai Jokioisten leipäareena, mikä areena se tällä hetkellä onkaan. Kyllä. Mutta mistä näistä saa lisätietoa, että missä mikäkin on ja miten pääsee mukaan? Mä oon päivittänyt kaikki www.forssa.fi/liikuntaryhmät. Eli sieltä löytyy sitten Facebookista Forssan kaupungin alta ja liikuntasihteeri Pauliina Jolankin alta löytyy nämä kaikki. Että toivottavasti sieltä ihmiset löytää ja ja sitten vaan soittamalla, jos tuntuu, että ei tule mitään tietoa. Keskiviikon lehdessä nämä myös löytyy, että sieltä voi käydä katsomassa vielä. Hienoa. Kiitos kovasti tästä ja oikein hyvää, että kesän jatkoa. Kiitos samoin.